Logistikka öga, kesisonni, perustaa pärtsis, pokat päähän kun häikäsee, toki näet ja muutakin mikä oli plan. Läpi Hietarannan vieres Kresan, Kampi Rotterdamiin dallaan. Kysyn kasvaako täällä koivuja, vai onks ne juttuja mun pöndeajoilta? Tyyliä vaadin Vincentin ja vitoslinjal Vegasiin, jolloin Uma Thurmanin Squareista löytyy pelkästään lähiöisiä. Silti pykkituvassa väittelen alkkisten kaa, miten täytetään varauskirjaa. Pesköön kalsarinsa, ehkä come on, koska mäkin vedän kaljo. Kuka tiedät mikä homma täällä on päällä? Mikä homma täällä? No osien summasta adis enemmän kun näet, ja holistinen tunne täyttää sun pään. Kaljo ja kallio, ei muuta kuin nää kaks oo. Kaljo ja kallio, ja noille linjoille tahtoo. Prahen kentän ulkohuussi on mestapaikka, jos oot juuseri. Skidusta käppä kadulle kaveri, pyöritellen sidettä kätensä ympäri. Hommataan käyttöhuone ja apu ennen kun jäljellä on romahdus ja loppu. Kadut putsaa, valtiokedit eli verot nousee jos turit. Arhimäki ymmärtää nää ongelmat, joten sätäkää laitet ratkee epäkohdat. Piikitystä valvon palkolliset hemmot, jolloin niskit hankkis meille veroeurot. Huudit tuottaa kuin bitcoinit, don't hate the player, hate the game, niin? Vai onks useritilat kun ghostava käteinen rikosvaiheet piiloo ja kaikki on ok? Kuka tiedät mikä homma täällä on päällä? Mikä homma täällä? No osien summasta adis enemmän kun näet, ja holistinen tunne täyttää sun pään. Kaljo ja kallio, ei muuta kuin nää kaks oo. Kaljo ja kallio, ja noille linjoille tahtoo. Kummia tapahtuu ja kummemmaksi muuttuu. Onneks on töissä, ahdistuisin työttömänä. Ei sun mielipide ollutkaan totuus, ja kun huudat vapaus, niin mut huuta on harha ratkaista maailman poliittiset ongelmat. Juopotellen ei taida näin toteutua, sillä täällä vain kaksi totuutta jyllä, ja kummatkin suuntaukset on kovin täynnä mätää. Kapitalisti kykyttää köyhää imperialisti. Poloisen nirhasi, kumpa kumarat, tarkasta faktat. Kannattaako kuolla vai olla elossa? Ehkä oot se tyyppi siteraamassa työpaikalla jotain LinkedIn kurua. Ehdota jotain, joka ei toista piilota, ja jos lakon kohtaat, niin taidot sulla vähissä on. Orpon kans jää tuijottaan pois seilaavaa Suomen kansaa. Hoidatte tän kaksin, ei varmaan tarvi auttaa. Kynitty Pohjola etsi taas uutta pelastajaa. Kuka tiedät mikä homma täällä on päällä? Mikä homma täällä? No osien summasta adis enemmän kun näet, ja holistinen tunne täyttää sun pään. Kaljo ja kallio, ei muuta kuin nää kaks oo. Kaljo ja kallio, ja noille linjoille tahtoo.